Николай Петрович Филатов он хывин тундиетту, да куннивой ты томес карьелас. Хярудо и меян канзалис келезес, той митуксас каксакимен сейче вотту. Мес он нилё и вестиканзой, кет кехитетты карьелан келисту те веду, да родиво. Тенепе Николай Петрович тэлтау каксакимен вотту. Мерки певен кюннуксел, меян той митай Рейно Ругуев, кевитты юстамах хянду. Tänäpäin me olemme Essoilan sovhozan Životön tanhuol, kun ne tuldi Tämäskolan 9. klosan tyttöset. Vuodesta 1972 Karjalan radiossa alkoi ilmestyä säännöllisesti karjalan kielisiä ohjelmia ja uutisia. Yksi ensimmäisistä, kuka valmisti niitä, oli toimittaja Nikolai Petrovich Filatov. Toimintakautensa aikana hänen, eli kun hän sanoi itseään Filoin Miikulan ääni, kuului joka kylässä. Hänet nähtiin myös kuvaruudussa. Usein monet olivat pahoillaan, jos Filatovia ei pitkään aikaan oltu nähty nauhuri kainalossa ja mikrofoni kädessä heidän kodissaan. Mutta muka se lähti minulta verodon. Народи-родо, и путой аэлла кай карьела питким поикизин, алгаен лохес, лоппуен тоже хитла лахден похьян, Суоярви, ануксен чуппу тоне Михайловской Куярвесе, но сурет пенет кюлет он кай кевелты, кузоли карьеласту, силозоли илен хелпо аэлла кевелле, ку оли ома валду, куне тахтот, silloin näpäin sanoi, että päivän perässä on masinjungo pihas ottamassa. Oli helposti sanomaan tuonne minä Kalivala paadana, monta kertaa olen niin samalioitaan. Jos vajaa, jos saiko 5 rublia biljettä, niin sen oli jonkun paadana Karjalaisella, liivo Kalivalas. Lentelinkin sortavalla kertaa 2-3, ne nimittäin minä paadana päin. Paadana chupuusen kaikki minä se shalloin. Шалговорат, вой ярвет, мидя сиолле сен чупун кармасела ялес кармеге алгае синне лоппуса шалговораса. Nikolai Petrovich on syntynyt karjalaiseen perheeseen Kolatselkään aitoon karjalaiseen kylään vanhan rajan tuntumassa. Perheen äidin kieli oli karjala. Ennen siirtymistä Karjalan radion palvelukseen Filatov työskenteli niin opettajana kuin koulun rehtorina, mutta sitten hänen elämässään tapahtui käänne. Sitten minä puhutin vuonna 1972 Nikola Konstantinovich Prokofjevan divanaitettiin Shakinvan ehdotuksessa tämä uuden leipää. Tiettävänä se oli vakkinainen dielo. Ennen sitten olin ollut lapsenopastajan 11 vuotta, 2 vuotta, opastajan 9 vuotta koulun direktorannu, omassa kolassellaan skolassa 5 vuotta, 4 vuotta Karhumäen piirissä, Ogorelsho paikanimi. Vot moin oli eloksen keennös ylen rutto. Minä lain monia vuosi kestäneen keivää vuotta 25 Karjalan ohjelman, se oli suovattu ohjelma. Alussa oli minulla vaikka 20 minuuttia radios tossargen, siis tiistaina, ja sitten se Karjalan ohjelma radio joka suovatto puolen chosun. Sitten oli 4-5 paginoa eri teemoihin. Erilaiset rahvas paisti oli suomenkielisiä paginoja, oli karjalankielisiä. Viimeisin vuosien aika, kun me rupeamme pakisemaan Websen radio, sitten Websen kielisiä. Nikolai Petrovich nytkään ei kuluta aikaa turhaan. Työtelijällä ihmisellä ei ole tyhjää tilaa kalenterissa. Aiko niin kuin se täy. Nagrajen sanon, aiko naisi da viino liigo niin kuin se ole. Aino se täy. Mukaan vanhat, mihin olet nuoren tottunut. Se on ihan kaikessa jonkun veres. Katso, äijä tätä kesän vuotat, kun ennen musiikki äijä päivää. Hyvä prosniikko. Vuotat konsu hauki hännäl jeetumun rentamaan ruvia konsu kalaruvia liikkumaan. Sitten vuotat konsu ensimmäinen marjana puuttuu, ensimmäinen gribana puuttuu. Pidee vastaat luodien kylyhnä, pidee kylämmitte, pidee vähän muoto, pidee jos väki väsyy, kun sanotaan väki väsyy, askel lyheni. Mäet jyrkettiin, ojat levettiin, yksi kai himoittoo, me tahto kaivoa siihen panahos. Renkinen kartohko, vähän uutsas kasvattoa. Nikolai Filatovin vuosien varrella kertyneestä kokemuksesta voivat nyt hyötyä niin aloittelevat kuin toimivatkin kansalliskielisten joukkotiedotusvälineiden työntekijät. Piti olla rohkeampi mennä määrä avahankkeella. Piti olla
sievenny da sulavannu kosmene rahvanke pakistanal pide olla rahva esin ei sellin sanotaan hei hyvä sana leppylämpi paha sana tuomikatkie mukaisit kui tulet rahvahal sinne pakinal mukaisin on rahvas vastahotto mennet sinne puhdistukses mennet sinne muka sinulle hyvä sinulle petroskolpe sinulle suures leiväs nyky vuotat jolla tässä kyllä sitten kehtat siihen vanhat rahvas pide suun kiinni ja pide rohkeimpa paista omalla kielellä. Reino Rugev, Igor Istratjev, Aleksei Kostenko, viestit Karjala, Petroskoista. Kansallis kielisen toimituksen puoles hyvittelimo Nikolai Petrovich Filatovua, da toivotamo hänelle pitkiä igiä, tervehyttu da ozua. Suuret passibo truovos, avus da nevvolois.